Moi, mä oon Eeva Lyrämaala, tutkimushallinnon asiantuntija Helsingin yliopistosta. Ja mun tehtävänä Helsingin yliopistossa on tavalla tai toisella koordinoida kaikkeen avoimeen tieteeseen liittyvää toimintaa, mitä meillä on. Ja mä oon kertomassa täällä nyt ennen kaikkea siitä, että mitä me ollaan jo tehty, mihin me ollaan menossa. Ja mä olen ymmärtänyt, että tänä päivänä on ollut kaksi sellaista tai useampikin sellainen no-no-sana, hanke, projekti, hallinto. Ja ne kaikki esiintyy nyt tässä mun esityksessä, miten näiden avulla viedään sitten avointa tiedettä eteenpäin. Okei, haastakaa sitten ja katsotaan, että mä toivon, että tässä mun esityksessä ei esiinny pelkästään hanke, projekti ja hallinto, vaan katsotaan, että miten nämä asiat voi oikeasti edistää myös sitä tutkijoiden työtä ja miten voitaisiin tehdä yhteistyötä. Eli ei pelkästään hanketta, projektia, hallintoa, mutta myös niitä. Helsingin yliopiston uusi strategia on siinä. Näkyy pienellä, mutta on netissä sitten saatavissa paremmin. Siellä Helsingin yliopisto on globaali vaikuttaja ja tekee asiat yhdessä. Ja paitsi että me ollaan sitten korkeatasoista perustutkimusta ja sen vaikuttavuutta edistetään, niin sitä tehdään ennen kaikkea sen kautta, että avoimeen tieteeseen panostetaan. Ja myös Helsingin yliopisto katsoo, että koko se toiminnan uusiutuminen edellyttää sitä, että me omaksutaan avoin ja kokeileva toimintakulttuuri. Eli nämä asiat on nostettu suoraan Helsingin yliopiston seuraavaa strategiaa. Sen lisäksi Helsingin yliopistossa on tehty jo tällaisia hallinnollisia päätöksiä siitä, että miten Helsingin yliopistossa pitää toimia tai mihin me kannustetaan tutkijoita ja myös se, että mihin me panostetaan palveluita, mihin me laitetaan palveluita. Helsingin yliopistossa on ollut jo vuodesta 2008 rinnakkaistallentamispäätös, velvoite tallentaa tieteelliset julkaisut Helsingin yliopiston omaan arkistoon. 2015 meillä on noin vuoden vanha, itse asiassa aika tasan tarkkaan vuoden vanha tutkimusdatapolitiikka, jota kovaa vauhtia päivitetään, tai siis ei päivittää, vaan toteuttaa, katsotaan, mihin se oikeasti velvoittaa meitä hallinnossa varsinkin, ja myös siellä palveluissa sitten tuottamaan, niin että me voitaisiin mahdollisimman hyvin tukea meidän tutkijoita, niin että sitten kun vähitellen koko ajan enemmän ja enemmän rupeaa tutkijat miettimään tutkimusprosessin koko avaamista, eri vaiheiden avaamista, niin meillä olisi mahdollisimman hyvät tukipalvelut ja mahdollisuudet auttaa sitten meidän tutkijoita valmiina. Viime vuoden lopussa tehtiin vararehtorin päätös väitöskirjojen avoimesta saatavuudesta, jakelusta ja painotustuesta. Ja tällä hetkellä Helsingin yliopiston väitöskirjojen painotustuki on sidottu siihen, että väitöskirjat julkaistaan avoimesti. Eli panostetaan meidän opinnäytteiden avoimuuteen. Ja meillä parhaillaan myös päivitetään infrastruktuuriohjelmaa ja siinä nostetaan selkeästi myös sitä, että miten meidän infrastruktuureihin liittyy avoimuus, mitkä ovat käyttöehdot ja miten niissä tuotettua data-aineistoa sitten pystytään jakamaan. Mitkä on ne yliopistotason linjaukset siinä? Ja tosissaan, niin kuin sanoin, että vaikka meillä on tehty siis hallinnollisia päätöksiä, niin tämä kaikki perustuu siihen, että se, miten ihan oikeasti päästään eteenpäin siihen, että meillä on Helsingin yliopistossa toimivat palvelut, koulutus ja tuki tutkijoille. Pyritään ennen kaikkea siis tukemaan avointa julkaisemista entistä paremmin, miettimään, että miten me voidaan tukea tutkijoita nimenomaan tutkijoiden näkökulmasta, miten avoimen julkaisemisen prosessi tulee tutkijoille helpommaksi, yksinkertaisemmaksi. Me kehitetään tutkimusdata-infrastruktuuria, kerron tuosta kohta vähän lisää, mitä se tarkoittaa. Pyritään järjestämään Helsingin yliopistossa avoimen tieteen koulutuksia, niitä järjestetään nyt jo
useissa paikoissa. Kirjasto järjestää, meidän tutkijakoulut, tohtoriohjelmat järjestää. Mutta tavoitteena on se, että me saataisiin vielä paremmin tiedotettua näistä koulutuksista ja systematisoitua niitä koulutuksia niin, että meillä olisi systemaattisesti avoimen tieteen koulutuksia tarjolla. Me tarkastaa aineistojen käyttö- ja omistusoikeuksia sen takia, että me pyritään varmistamaan se, että ainakaan niin kuin käyttöoikeuksiin liittyvät ristiriidat eivät sitten estäisi vaikkapa väitöskirjaprosessin loppuun saattamista. Pyritään mahdollistamaan se, että tutkimusaineistot on mahdollisimman hyvin avoimina. Ja mietitään myös sitä, että mitä ovat ne avoimuuden liiketoimintamahdollisuudet. Niistä on vähän kuultiin tänään, Sami Kuusela puhuu vähän, ja niistä puhutaan jonkun verran. Mutta tässä ehkä toivoisin, että tulisi lisääkin keskustelua siitä, että mitä ne voisi olla, mitä tutkimusorganisaatiot voisi tehdä tässä. Ja tämä on varmasti sellainen, mitä me korkeakoulupuolella voidaan sitten esimerkiksi AMKEen oppia aika paljon ja siinä tehdä yhteistyötä. Okei. Mä oon tähän koonnut sitten vielä jokaisesta noista äskeisestä asiasta on sitten tollainen niinku lyhyt kalvo, jossa toisella puolella on se, että mitä tehdään sillä hanke- tai hallintotasolla ja mitä sitten tavallaan tutkijoiden kannattaisi tehdä ja sitten vähän sitä, miten tämä rakentuu kokonaisuudessa. Eli Helsingin yliopiston tavoitteena on kasvattaa avoimesti saatavilla olevien tutkimusjulkaisuuden määrää 40%. Ja tähän liittyy mainitsemani rinnakkaistallentamisprosessin tarkastus ja tarkastus niin, että ennen kaikkea tutkijalle helpommaksi. Suositellaan ORCID-tunnisten käyttöönottoa, se, että jokainen tutkija loisi itselleen tämän tunnisteen. Kuinka paljon täällä on tutkijoita paikalla? Kuinka monella teistä on ORCID? Hienoa. Hyvä. Mä olin yhdessä toisessa tilaisuudessa Helsingin yliopiston sisällä, niin semmoinen samanlaista joukosta myös yksi käsi, jolla oli ORCID. Kuinka moni aikoo tämän tilaisuuden jälkeen mennä ja luoda itselleen ORCID-tunnisteen, jos sellaista ei vielä ole? Jes, hienoa. Aivan. Eli siis, meillä pyritään tukemaan sitä, mutta samalla etsitään sitä, mitä tutkija itse voi tehdä, mitkä ne on mahdollisuudet niin tavallaan sekä meillä organisaationa että sitten tutkijana kasvattaa sitä avoimesti saatavilla olevien tutkimusjulkaisuuden määrää. Me kehitetään Helsingin yliopistossa tutkimusdatainfrastruktuuria. Tavoitteena on siis se, että Helsingin yliopistossa on ajantasainen kansainvälisiä vaatimuksia vastaava tutkimusdatainfrastruktuuri, joka tarjoaa yliopistolaisille tallennuspalveluita, laskentakapasiteettia, varmuuskopiointia, ihan siis tukipalveluita. Ja rakennetaan se kokonaisuus sellaiseksi, että pyritään ottamaan siinä, tai siis otetaan, ei pyritä, vaan otetaan huomioon esimerkiksi ne palvelut, mitä ATT-hankkeen puitteissa koko ajan kehitetään, mitä tulee maailmalta, mitä kansainvälisiä ratkaisuja on. Ja yhtenäistämään sitä meidän omaa palveluvalikoimaa. Hankkeeseen perustaa käyttäjäryhmä ja siihen kutsutaan tutkijoiden näkökulmaa, tutkijoita antamaan oma panoksensa siihen. Me siis kutsutaan meidän tutkijoita mukaan tähän kehittämishankkeeseen, vai kyllä Helsingin yliopistossa perustaa tällaista varten hanke, niin se toimii yliopistomaailmassa, mutta hanke voi oikeasti olla sillä lailla dynaaminen, että me voidaan, kun me osataan oikein kuunnella tutkijoita, tarpeeksi viestiä sinne päin kutsuu, henkilökohtaisestikin käydä vähän hakemassa sieltä, niin me saadaan myös siitä jotain muuta kuin pelkkää hallintoa ja me pyritään saamaan siitä toimivaa. Eli ihan siis tulkaa mukaan.
tutkimusryhmät on kansallisia ja kansainvälisiä. Ja sen takia ei tässä nyt erityisesti kysytä, että missä Hollannin laitoksella olet töissä tai muuta, vaan enemmän siitä, että miten me saadaan toimivaksi se kokonaisuus. Helsingin yliopistossa toimii tähän liittyen myös koko siihen meidän data-infraan kuuluu siis palveluita tukee Helsingin yliopiston kirjaston tehnyt mahtavan Research Data Management Guidein. Guidein, joka on avoimesti saatavilla ja myös ollaan aktiivisesti mukana Tuuli-projektissa. Ja meillä on myös ihan mun henkilökohtainen ylpeyden aihe. Datatuki on aloittanut Helsingin yliopistossa toimintansa. Datatuki siis on asiantuntijoiden verkosto, tukipalveluiden verkosto. Tutkija tavoittaa kaikki Helsingin yliopiston datanhallinnan ammattilaiset yhdestä palveluosoitteesta. Eli nyt tutkijan ei tarvitse tietää sitä, että kuka hoitaa meillä IPR-asioita, kuka vastaa mun laskentakapasiteettia koskeviin kysymyksiin tai kuka auttaa mua datanhallinnan suunnitelman laatimisesta. Vastaus näihin kaikkiin on Helsingin yliopiston datatuki. Eli, ja voin sanoa, että tämäkin on tavallaan sellainen, että tämä ei ole oikeastaan edes vaadi. Mä ihmettelen tavallaan sitä, että miten meillä kestikin näinkin kauan perustaa tällä aivan huippujuttu. Periaatteessa toimii ihan siis yksinkertainen toimintaperiaate. Kootaan kaikki asiantuntijat yhteen, jutellaan, sovitaan yhteisestä toimintaprosessista. Ja voilà, tutkijoille valmis palvelu. Ja edelleen tutkijat, ottakaa yhteyttä, me opitaan lisää koko ajan sitä mukaan kun tehdään. Okay. Meillä Helsingin yliopistossa on tavoitteena se, että jo ensi lukuvuonna HY:ssä on tarjolla systemaattista avoimen tieteen koulutusta. Miten? On ehkä nyt sellainen ihan oikeasti sellainen aika iso haaste siinä, että saadaan se systemaattisesti. Meillä tapahtuu paljon kansallisesti, kansainvälisesti Helsingin yliopiston sisällä. Mä haluaisin sen esille jotenkin sellaisena kokonaisuutena, pakettina. Ja ennen kaikkea mä haluaisin tehdä sen kansallisesti ja kansainvälisessä yhteistyössä. Sillä lailla me jälleen kerran tutkimusryhmät toimii yli organisaatiorajojen. Miten me pystytään hyödyntämään sitä mieletöntä tietomäärää, mikä meillä on. Miten myös ATT-hanke voi olla mukana meidän kansallinen tohtorikoulutusverkosto ja esimerkiksi Open Knowledge Finland. Miten me saadaan hyödynnettyä sitä asiantuntijamäärää. Ja jälleen kerran tästä kutsutaan mukaan. Jos ei muuta, niin ottakaa yhteyttä muuhun, esimerkiksi Helsingin yliopistossa, ja kertokaa, että hei, on tällainen super, hyper, avoimen tieteen tuntija, tai jos en ole super, hyper, niin olen tosi kiinnostunut, mitä voitaisiin tehdä yhdessä, mietitään. Katsotaan mitä, mulle ei ole ratkaisuja näihin suoraan, katsotaan mitä keksitään yhdessä. Niin kuin mä sanoin, niin meillä siis pyritään aineistojen käyttö- ja omistusoikeuksia tarkistamaan niin, että ennen kaikkea varmistetaan se, että tietyt aineistot ovat käytössä esimerkiksi koko tutkimusprosessin ajan niin, että ei tule esimerkiksi tutkimusryhmän sisällä sellaisia kiistoja, että joku ottaa ja vie tikulla omat aineistonsa jonnekin muualle lähti vaihtaessaan vaikka työpaikkaa. Eli ihan sellaisia mitä ajattelisit on perusasioita, mutta se jakaminen, avaaminen, koko tutkimusprosessin avoimuus varmistaa entistä paremmin sitä, että me ei menetetä kallista resurssia, mikä meillä on aineistoissa. Aineistojen avaaminen on yliopiston näkökulmasta aina strategista ja suunnitelmallista. Aineistojen avaamiselle Helsingin yliopistossa tarkoittaa sitä, että nettiin vaan kaikki miettimättä sen enempää. Mun mielestä se ei edes oikeastaan ole määritelmällisesti avointa. Jollain tavalla pitää tavallaan tehdä sitä, miettiä, mikä on se näkökulma, millä sitä avataan ja mikä just tähän aineistoon, minkälainen avoimuus,
liiketoimintamahdollisuuksiin. Mitä ikinä ne sitten onkaan. Mulla on ehkä jo aika mennyt. Mä käytän puoli minuuttia, eli mun puheessa varmaan minuutin oikeasti siihen, että et mitä tää vaatii. Kulttuurimuutos. Me puhutaan oikeasti edelleen kulttuurimuutoksesta. Se vaatii aikaa ja resursseja ja yhteistyötä. Tieteenalojen käytäntöjen muuttaminen. Me voidaan, se on ihan totta, että kun on kritisoitu hankkeita, hallintoa, muuta, niin se on totta, että tutkimus tehdään tietyissä tutkimusryhmissä tieteenaloilla. Jos tietyllä tieteenalalla on hyvin vahvat perinteet siihen, että että meillä tehdään tiettyjä, meidän tieteenalan julkaisupolitiikkaa täällä, tai ei politiikka, mutta tavat julkaista ja meritoitua meidän alalla, niin siinä joudutaan miettimään oikeasti sitä, mitkä ne on ne keinot. Mitä voidaan tehdä esimerkiksi Helsingin yliopiston kokoisessa organisaatiossa keskitetysti ja mitä taas sitten tietyissä yksiköissä? Miten me järjestetään ja miten tuetaan ihan oikeasti parhaalla tavalla niitä tutkijoita? Ja aika paljon siinä mä toivoisin, että me saataisiin vähän ehkä sellaista niin vertaistukeekin järjestettyä, että tavallaan ne osaajat ilmiantaisivat itsensä myös kollegoilleen. Ei tarvi välttämättä sille kirjastokeskushallinnolle, mutta sille kollegalle ilmiantaa, että hei, että mä oon aika hyvä tässä, tai mulla on ideoita, tai että mietitään yhdessä tätä. Se on mun mielestä aika tärkeää. Ja myös se, että miten me järjestetään kansallisesti organisaatioiden tasot ylittäen sitten koulutuksia. Niin, ettei tarvitsisi organisaatioiden tehdä yksin. Mitä voidaan tehdä yhdessä? Miten onnistuu parhaiten? Käytin 2 minuuttia tähän pahoillani. Vitsi, haasteetkaan voi ikävä jättää tuohon. Kiitoksia. No niin, kysymyksiä sitten Helsingin yliopiston. Tehän olette siellä jo kärkikastissa valmiiksi 4. tasolla kohti 5. menossa, eikö vaan? Kyllä, joo. Onko yleisöllä kysymyksiä, Eva? Nyt ei niinkään kysymystä, mutta jos tämä nyt oli hanke, niin tämä on hito hyvä hanke. Mahtavaa. Tämä kannustavat kommentit on tärkeitä ja on huomattu myös tuossa avoimen tieteen työryhmässä ja verkostossa, että siitä on suuri ilo myös, että joku muukin tarttuu näihin juttuihin. Itse mä kyselen ehkä jopa itseäni toistaakseni se, että Helsingin yliopisto on iso ja siellä on paljon tutkijoita ja tämä niin kuin jalkauttaminen laajalle porukalle on varmaan niin kuin iso haaste. Mä kysyn ihan suoraan, että mitä te toivoisitte Open Knowledgein avoimen tieteen työryhmän kaltaiselta toimijalta, joka kuitenkin toimii vapaaehtoisesti. Meillä ei tällä hetkellä ole edes yhtään hanketta, mikä pyörisi avoimen tieteen työryhmän nimissä. Että se, mitä me tehdään sydämen palosta, mutta erittäin mielellään ja just sitä kautta, että saisi lisää ihmisiä mukaan näihin piireihin, ettei tarvitse samoja vanhoja naamoja kuluttaa näissäkin seminaareissa aina, vaan tulisi uusia keissejä. Jos mä sanoisin näin, että koulutus, niiden koulutustapahtumien tai se koko koulutuskokonaisuuden järjestäminen, siinä mä toivoisin ennen kaikkea yhteistyötä. Mä luulen, että te voitte tuoda tietynlaista katuuskottavuutta siihen koulutusten suunnitteluun. Niin se on ennen kaikkea, ja sitä kautta lähtee, että te pystytte tunnistamaan niitä tahoja, jotka on oikeasti niitä tekijöitä siellä. Ja kutsumaan. Mä en tiedä, että teillä voisi olla kontakteja sellaisia, että kutsutte ihan nimeltä mukaan yhteisiin juttuihin. Ja en mä tiedä, mietitään yhdessä, istutaan alas ja mietitään yhdessä. Selvä. Kutsutteko te meidät kahville seuraavaksi? Me ei makseta enää. Me ei makseta enää. Tokaamat kahvit. Joo.
No, mutta avoimen tieteen työryhmä myöskin tunkeutuu erilaisiin organisaatioihin sillä tavalla, että meillä on näitä työryhmätapaamisia, ehkä kerran parissa kuukaudessa joo. yritetään kiertää vähän eri paikoille, niin voitaisiin tulla kyllä yliopistollekin joku kerta. Tervetuloa. Onko muita kysymyksiä vielä? Siellä netissä on kysymys. Aha, loistavaa. Elikkä netistä Liisa kysyy, kuinka suurta kysyntää datahallintapalveluilla on? Onko löytynyt ahkera käyttäjäkunta? Voisinko mä laittaa tuon kysymyksen tuonne meidän kirjastopuolelle, mutta jos mä äkkiä sanon, että ei ole vielä ahkeraa käyttäjäkuntaa, ei ole niin sanottuja vakioasiakkaita vielä löytynyt, mutta että mä en tiedä, aiheutaanko mä turhaa painetta, jos mä pyydän, että Liisa Siipilehto vastaa. Vai oliko tämä Liisan oma kysymys sieltä? Se ei ole mun oma kysymys. Meillä on tullut nyt jonkun verran kysymyksiä sen takia, että me on järjestetty tutkijakoululle tehtäväksi, että he ovat tehneet aineistohallintasuunnitelman ja mainostettu tätä osoitetta, että nyt siellä on tullut noin 5 kysymystä heti ja todella hankalia. Ja nyt tämä, että miten ne siirretään sitten eteenpäin niin kuin näille niin kuin asiantuntijoille, niin tämä on nyt vähän niin kuin mietinnässä, että voidaanko me siirtää niin kuin suoraan vai pitääkö meidän kysyä aina sitten täältä tutkijalta itseltä, että saako tämän lähettää eteenpäin. Mutta tätä harjoitellaan nyt parhaillaan. Mulle tuli tosta mieleen, että myöskin näin niin kuin avoimuuden henkeen usein ne kysymykset on tosi arvokkaita ja varsinkin jos niiden selvittämiseksi nähdään vaivaa, niin se ei olisi välttämättä se kaikista yhteiskunnallisesti kustannustehokkain tapa, että sitten se yksi tutkija saa siihen yhteen kysymykseensä vastauksen, vaan että jos siihen pystyisi kehittää sitten semmoista tapaa, että millä ne vaikka sitten vähän geneerisemmässä muodossa, jotta se ei olisi niin kuin yksittäinen hanke tai näin, pystyttäisiin sitten julkaisemaan ihan avoimessa verkossa niin, että se hyödyttäisi meitä aaltolaisiakin. Kyllä on siis tavoitteena se, että jossain vaiheessa tulee niin kuin UKK:t käyttöön, plus sitten ehkä meille sellaista sisäistä tietämyskantaa siihen, että rakennetaan myös sitä ja sitä voidaan varmaan jakaa.